säädyttiin ennen Waterfallsia tuohon katsoa tätä muistomerkkiä. Ja siellä on takana toi poliisin kälialus, joka on nyt tänne jätetty sitten muistomerkiksi. Tämä on aika massiivisen iso ja rannalle on tosiaan aika pitkä matka, että kyllä sillä vedellä on voimaa. Sitten on 10 vuotta sitten, kun tsunami iski tänne ja kyllä kukkaseppeleitä on tuotu, että kyllä porukka vielä muistaa aika reippaasti, että tuossa vaan yksi muija otteli täällä mukavasti selfieitä tässä monumentin sisällä, että ihmisiä monenlaisia, sanotaan näin. Siellä se vene kykkii. Mertakaan ei näy. Tsunami on aika vahva kaveri. Täällä on varmaan taas 31 astetta ja pakahduttavan kuuma. Meininki on muutenkin vähän sellainen, että voisi pulahtaa jokin jääkylmään veteen. Mulla on onneksi menossa Waterfallille. Totta. Se on vaan, että aluksi oli hirveä lämmöllä siitä, että pitäisi olla se ensimmäisenä, että ei porukka tuu nenä eteen hyppimään. Kello varmaan yli 9. Että nyt me ollaan täällä. Me ollaan täällä. Mä ajattelin, että olisi tällainen pikainen visiitti, niin vieläkin täällä istutaan. Katsellaan tuota poliisialusta tuolla ja ihmetellään. Sellaista se on. Nyt meidän vanhemmat jätti meidät. Me ollaan täällä ihan kahdestaan. Varmaan. Siellä on pari kaveri. Niin, meillä on pari kaveri, tuolla on pari tällaista koiraa, niin me voidaan olla niiden huoltajia täällä, kun meidän omat huoltajat on lähtenyt ja jättänyt meidät. Se tulee. Papi! Papi! Ja tuolta lasten kanssa juokseva. Joo. Kauhu tulee, näettekö, täältä tulee tsunami. Porukka on mennyt katsomaan. Hiljainen vesi. Porukka on mennyt katsomaan, kun se vesi lähti pois tänne hetki, mitä tapahtui. Ja sitten kun se tuli, sitten ne tajusivat, että ja tullessa Sumatran vieressä Malaisiassa. Ajatelkaa tuoltakin äiti, kun kantaa lasta. Joo. Kuolema tulee kintereille. Joo. Se on tuolla maa. Tuossa kun se vyöryy, näettekö? Tuolla kun se vyöryy yli kaiken. Tuho ja murskaa kaiken alla. Kattokaa, tässä on kuva ennen ja jälkeen. Näet. Tullut vähän järviä. Niin, päästiin tänne ja olisi tarkoitus kävellä 2 kilometriä. Viidakossa! Onneksi tällä sen verran kostea ja kylmää, niin jaksaa sitten kantaa tätä rinkkaa. Mut joo, tästä lähtee. Sillä on joku tiikeri syönyt. No, Tartsan, anna mennä. Kyllä se kestää. More I know. Se waterfall on ja viileä ilma puskee sieltä ja aurinko paistaa ja kaikki on hemmetin nättiä.
Halleluja. Mä sanon, mä itekin pulahtaa uimaan, koska tää on helvetin lämmin. Vesi on ihan sikakylmää. Meillä on jotain snorkkelit mukana, niin pääsee näkemään niitä kaloja ihan sieltä veden altakin. Ja kyllä kuuma ilman jälkeen tuonne kylmä vesi keputaan, mutta kyllä se on aika hankalaa päästä sinne. Joo, tästä se lähtee. Ollaan sanottakas keskustaan pienille ostoksille. Nyt kaikki vaan vetää chillisti. Siis miten niin mä ostin näet mukaan liikaa viimeisillä rahoilla? Tosiaan olemme hotellihuoneessa. Uusi yritys. Tuli ostettua tällainen iso helvetin kokoinen kananmuna. Hei, mulla on tilaa mun matkalaukus, mulla on oikeus. Ja tää tuoksuu sakuralle, eli kirsikkapuulle. Tää on sikamagee. Mä oikein hulahdin kaikkea vaalea ja punaisia, kun siellä nyt kertaa olin sitä myynnissä. Hello Kitty Fresh Dry -talkkia, koska mulla on erittäin paksut reidet ja ne hinkkaa yhteen, niin tää on aivan loistavaa. Taas raikastiin. Tää oli ihan sikamakea, kun tästä tosi vihreät flamingoja ja tää on ihan vaaleapunainen, koska miksipä ei. Cheep! Me käytiin myös meikkikaupassa ja mä ajattelin näyttää pari juttua, mitä tuli otettua mukaan. Eli yksi niistä on Clini Tissues. Ne on tosi käteviä varsinkin, kun tällaisissa paikoissa, missä ei ole esimerkiksi kunnon pyyhkeitä tai käsipapereita, niin voi sitä nyt käsienpesun jälkeen tai esimerkiksi jos ei käy pese käsiä käy syömässä, niin näitä pystyy käyttämään. Ne on tosi käteviä. Sitten kans toi ostettu japanilaista maskaraa. Tää oli niin makea tää pakkaus ja ylipäätään kaikki japanilaiset tuotteet aina vaikuttaa kauhean hyviltä, niin otin sitten kans tällaisen messiin, kun oma maskara vetää melkein viimeisiä. Sitten tuli tällaista korealaista eyelineria. Tää on vedenkestävää. Ja oli kans ihan pakko kokeilla kerta, nää on sen verran halpoja. Tuli japanilaista eyelineria. Tää oli kans tosi halpa, niin ajattelin kans nyppästä tän mukaan. Sitten mä kans nappasin tällaisen korealaisen kulmakarvakynä ja kulmakarvaharjan. Päätin kokeilla tällaista kertaa, mulla on tällä hetkellä mäkki käytössä, niin katsotaan miten tää sujuu. Kerta mulla on noita poskipunia aika vähän, mä ostin pari lisää. Ne on väriltään tällaisia vaaleanpunaisia ja ihanan rosoisia. Sitten marketista tarvitsen tällainen White Pink BBB Powder. Mulla ei ole mitään aavistusta, mitä tää saattaa olla. Onneksi tässä on kuitenkin englannin tekstitykset täällä takana, niin pystyy sitten lukemaan. Mutta tääkin oli sen verran hauskan näköinen paketti, että tääkin tarttuu mukaan. Sitten huulirasva. Tää tuoksu
sen verran hyvältä ja näytti sen verran hyvältä, että tääkin menee sitten koeajolle. Kerta mulla on aika vähän luomivärejä. Mä ostin sitten tällaisen ihanan ruskean värisen. Tässä on murrettua ruskeita väriä, vähän oranssia sitten tuollaista kermaisuutta. Tää oli kans sen verran halpa, että lähti mukaan. Sitten läjäpäin maskeja. Ne oli kans sen verran ns. Halpoja, että päätin ottaa kans mukaan ostoskoriin. Täällä on kurkkuu, ruusuu, yogurt strawberry ja mansikkaa. Sitten nämä paketit on kans ihan sikaa hienoja, niin oli sitten ihan must to have. Ottaa viimeistään päivää ennen kokeilla noita, että katsoa minkä näköistä on, että pitää ihan hirveen muista bileet. Airikin meikkaiks, niin... No niin sit me ollaan kummatkin ihan viimeisen päällä ja testataan noita uusia meikkejä. Mut joo, moro!